tarinasta Miekka kivessä. Ja tähän me tarvitaan synnitön ritari. Yleisen joukosta siis synnitön ritari. Eikö löydy? Synnitön ritari? No, syntinenkin käy, totta kai. Toivottakaa oikein tervetulleeksi syntinen ritari tänne näin. Tervetuloa. Mikä sinun nimesi on? Kauko. Hyvät naiset ja herrat. Kauko. Ritari Kauko. Ritari Kauko. Tämä on kuningaskunta, mikä sun edessä on. Sä oot sen suojelija. Ja tämä taikamiekka on se, millä sä suojelet kuningaskuntaa. Se on myös sun voimas ja sun rohkeutes symboli. Ota se kätees ja suojele kuningaskuntaa, Kauko. Okei, jatketaan. Eräänä iltana kuitenkin kävi aika huono säkä, koska ilkeä noita varasti tuon taikamiekan ritari Kaukolta. Piilotti sen, Kauko, maagiseen laatikkoon. Sinne se meni. Ja sitten koko synkkyys alkoi valtakunnassa sekä myös sun osalta, koska tämä ritari noita, hypnotisoi sut tällä maagisella spiraalilla. Katso, ritari Kauko, syvälle spiraaliin. Katsokaa kaikki syvälle spiraaliin. Ja näin ritari Kauko tunsi kummallista väsymystä. Sekä huoletta, se on hypnoosi. Sekä pakonomaista tarvetta siirtyä tänne puolelle spiraalia. Ja niin myös kävi. Ritari Kauko, on sanottu, että tämä taika voitiin purkaa, kuningaskunta voitiin pelastaa, jos joku kykeni ton noidan taikalaatikon nostamaan ylös tästä noidan spiraalin päältä. Jos tosta joku kykenee nostamaan laatikon ylös, niin silloin taika raukeaa ja kuningaskunta on pelastettu. Ritari Kauko, hän päätti yrittää. Hän astui spiraalin päälle. Siitä vaan kaksin jaloin ja nosti. Kauko, tuppasti. Joo. Selkä. Nyt meidän täytyy kuitenkin pitää mielessä yksi asia, että varmaan kaikki muistaa sen, että laatikkohan sinänsä ei ole painava. Niin. Se on se oikea tekniikka, Kauko. Joo. Ja myöskin, ritari Kauko ei vaipunut epätoivomaan, hän löysi askin sisua. Aina kannattaa mainostaa. Ja hän otti yhden pastillin. Ei kahtaa. Hyvä, ainoastaan yksi. Ja seisen. Ja sisun voimalla hän astui jälleen kerran päälle ja hän nosti ja vapautti kuningaskunnan. Okei, selkä. Nyt tarina kertoo, että oli myös muita ritareita, mitkä kävivät koittamassa onneansa. Teemu, ole hyvä. Niinpä. Tukeva asento ja ylös, koska joku näistä ritareista on se, joka ilman muuta, älä räpeytä, selkä pitää varoa. Juu. Selkä. Kiitos, Teemu. Näitä onnenonkijoita riittää. Heitä kävi kuukaan useita, mutta tarina loppuu jollain tavalla, se loppuu näin. Kerrotaan nimittäin, että eräänä kauniina päivänä se aurinko vihdoinkin pilkisti sieltä. Ja kun se aurinko pilkisti sieltä, niin jostain, mä en tiedä mistä hän tuli, mutta paikalle ratsasti nuori prinsessa violetilla hevosellaan. Saanko tiedostella, mikä on prinsessan nimi? Helena. Se on Helena. Ootko kauan ollut Helena? Hyvä. Sama nimi kuin velillä Pekalla muuten. Prinsessa oli puhdas sydän. Ja katsot ton Kaukon ahdinkoa. Katso kuningaskunnan ahdinkoa. Sä oot ainoa, joka kykeni vapauttamaan ne, jos sä saat ton laatikon ylös. Sä tiedät, miten noin kaikki kokeilu raavaat. Mietit, että nostaa, niin jos saanut. Yritä sä. Prinsessa Helena. Oi jo! Loistavaa, Helena. Loistavaa. Vapautta. Ja sirve. Ja näin siis ritari Kauko sai takaisin miekkansa. Millä hän puolustaa kuningaskuntaa, eli teitä. Mutta hyvät naiset ja herrat, me halutaan lopettaa tää lausahdukseen, että sen pituinen se.